señor, sí. ¿Dónde es Bank Automatic? Card, euros. Miten se sanottiin pankkiautomaatti? Senior, no. Miksi mä en mennyt sille Espanjan kurssille viime talvena? Camarero, para mí una juice tomate. Gracias. En mä tätä tilannut. Vai tilasinko? Lo que cabría esperar es... Ambos? Mitä se tarkoitti? Oi on. Tuolla estar-verbistä. Onko toi tossa cabría? Ajatellaan, että mä oon joskus pystynyt lukemaan tämän kirjan espanjaa. Mä en ymmärrä mitään. Hitto, kun mä oon unohtanut. Olisi kiva lukea tää taas. Pitäisikö mun mennä Espanjan kurssille? Hei, jos sulla on joku näistä 3 tilanteista, niin Corsarios Idiomas, minä olen täällä sinua varten, jotta osaat tilata oikein tomaattimehun, kysyä, miten mennään pankkiautomaatille ja selvittämään murhamysteerejä Poirón kanssa espanjaksi. Corsarios Idiomas, älä odota minuuttiakaan. Nos vemos! Ciao!